Daiva Aird, mökkimestari ja jigimestari vavat. Nämäkin on Happy Anglerin yksinmyyntivalleja, eli saatavilla ainoastaan Happy Anglerin verkkokaupasta. Eli kaksi eri versioa, vähän kevyempi ja vähän raskaampi. Harrastajan hyviä perusvapoja, kevyitä, tunnokkaita hiilikuituaihioita, korkkikahva, kelakiinnike tarjoaa täältä vähän tunnokkuutta tuonne aihioon, että tietää paremmin, mitä siellä siivan päässä tapahtuu. Jaettu takakahva keventää tämän vaavan kokonaispainoa, niin tunnokkuus taas paranee entisestään.